tuohon tommosen hyvän näppäsikön. Oothan nää taas näpännyt saatana. Tulee mennä hommaksi, että joutuu saatana, johtaja joutuu äilee tänne saatana haravamiehen kotiin tuomaan leijonaa saatana tänne. Kuinka leijonaa? Kato, tämmönen pikkupullon toi vaan. En mä tiedä, kostuuko tulla saatana. Tämä? Niin. Tämä on saatana sponsoripullo, sitä kun mä välitin sulle sen uuden auton niin halavalla. Voi vittu. Paskana olevia romuja saatana. Se ei ollut, kun samana päivänä myit sen hirveellä voitolla. Niin tämmösen 22 euron lekatuupi saatana ja mies satoja tienas. 21 euroa. Ja kuulepa, mulla on sulle nyt yksi juttu sanoa Samputiviekin. Kerropa äkki. Sanoppa niille saatana sun paparasseille, Samputti, kun niitä alkaa olla niitä paparasseja tuolla työmaalla enämpi kuin saatana työntekijöitä. No julkis. En oo niille, minä, en vaan onko ne papparassaajia vaan mitä ne on Samputin viekö, niin ei, siellä oli taas tänä päivänä ollut ihan uusi hemmo oli siellä mukaan töissä, niin jossakin se, välissä se kameran kanssa siellä oli heilunut saatana ja kuvannut, niin tästä lähtien minä aamulla kun menin, niin mä evakuon kaikilta puhelimen ja muut pois ja annan illalla kun lähetään Samputin, minä niitä papparassaajia tarvitse siellä olemassa Samputin, kun koko aika siellä ollaan heilumassa, en näe saa rauhansa istua työmaalla.